Seuraavana meillä on vuorossa Ali Jahangiri, joka on tietysti tunnettu ja rakastettu persoona monella tapaa. Alihan on niin rutinoitunut raiskaaja, että sillä on Kaisaniemen puistossa oma ruokintapisteet. Alihan on tunnettu ohjelmasta Viidakon tähtöset. Viidakon tähtöset on vähän niin kuin Nelosen hauskat kotivideot. Juontaja on homo ja sisältö ei vakuuta. Anneta miehelle mahdollisuus, Ali Jahangiri! Au! Hei! Hyvät naiset herrat, vielä kerran Antto Terras, hyvät naiset herrat. Kunnon aplodin Antto Terrakselle. Eikö hyvät naiset herrat, hyvä, että vihdoinkin nähdään virolainen, jonka ei tarvitse kulkea ympäriinsä työlupa kaulassa. Mun mielestä se on hienoa. Kiitos Janne oikeasti, että saan olla täällä. Tämä on oikeasti iso kunnia mulle. Ja tosi hieman vaikeaa, sillä sä oot saavuttanut oikeasti enemmän kuin mitä mä tuun ikinä saavuttaa. Siis mä oon tosissani tässä asiassa. Mutta hieman harmittaa, kun katsoo, ketä täällä oikeasti on. Meillä on koomikoita, radiopersoonia, yrittäjiä, reality-tähtiä, käsikirjoittajia, näyttelijöitä. Tämä olikin sun vaan oma CV. Siis oikeesti, katsokaa tätä jengiä, hyvät naiset ja herrat. Onks tää Janne Katajan roosti vai julkis BB hylättyjen terapiaryhmä, jumalauta? Eikä vittu. Juman kautta oikeesti. Mut se on oikeesti hieno, hyvä ystäväni Renne Korppilakin on päässyt paikalle. Oikein hyvää päivää. Annetaan taas vielä Rennelle kunnon aplodit, hyvät naiset ja herrat. Siis Renne Korppila, sä tuomaroit Suomen talento-ohjelmaa. Vittu, on sul pokkaa, saatana. Sulla on kuitenkin oma radioshowsi, telkkarissakin sä oot siinä hommat haltuun ohjelmassa, mutta ainoa juttu, mitä sä oot ottanut haltuun oikeesti, on ollut niin kuin liian pieniin vaatteisiin ahtautuminen. Ei millään pahalla, Renne. Mä en tiedä, miten vitu huonosti sulla on mennä koulussa, mutta X ja L, se on kaksi vitu kirjainta. Kaksi! Sä et tarvii enempää! Jätkä opetteli A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, S. Joo, siihen mä jään. Vittu oikeesti. Siis jätkä ahtautunut enemmän liian pieniin vaatteisiin kuin Johanna Tukiainen, saatana. Tosi Tukiaisen kuvin en runkkaa yhtä usein. Siis Rennen ja närästyslääke Rennien ainoa ero on se, että Renni jo sentään parantaa sun närästyksen, mutta Renne saa sut miettimään itsemurhaa, sanoo. Esko Eerikäinen, onneksi sä sait aikaa tällä sun kalenterissa. Hyvät naiset ja herrat, annetaan vois oikeesti Rennelle kunnon aplodit. Hän on ottanut tämän ajan sen verran, että hänen ei tarvi ottaa Martinalta enää suihin. Siis oikeesti aina kun Esko kuulee koputusta, niin se ei ole varma, että onko joku ovella vai hakkaako jonkun pallit Martinan leukaa. Siis Martina ei vienyt sulta pelkästään tytärtä avioerossa, mutta myös arvokkuudessaan. Mitä sulla on Esko tapahtunut oikeesti? Jätkä näyttää sitä, että Adam Lambert olisi kussu moppii, vittu. Remonttireiska oikeesti. Mun ei ikinä tarvinnut aikaisemmin roustata ketään, joka kulkee ammattinimekkeellä, vittu. Mitä mä voin roustata ihmistä, joka näyttää siitä, että Kiko elämää päätti tehdä abortin liian myöhään, vittu? Oikeesti. Siis remppareiskan leuka on niin iso, että kalvo kummalla käyttää sitä alussa astialla, vittu. Sä oot ollut samassa ohjelmassa Aku Hirviniemen kanssa, niin kerro, miltä tuntui pilata Akun ura? Jetro Ruusteen, hyvä ystäväni Jetro, annetaanpas Jetrolle kunnon aplodit, hyvät naiset ja herrat. Te ette tiedä sitä, mutta Jetro on laihtunut tosi paljon. Siis oikeesti, ei tää ollut vittuilu, se on laihtunut tosi paljon. Harmi vaan, että se lihoo paljon nopeammin. Siis oikeesti, Jetron maha on niin iso, että Jalliksen leuka eksy sinne, sanon. Jetron maha on niin iso, että se kilpailee kiinteistövälittäjä Kaisan kanssa siitä, että kumpi imettää Kaisan lasta. Miika Pettäis on hyvät näistä, että mies tämän roastin takana, taas kunnon aplodit vielä Miikalle. Jos Miika Pettersson joskus tulee sinua pimeällä kujalla vastaan, sulla on kaksi vaihtoehtoa.
2. Joko juokset helvetin lujaa, tai sit annat sille lihapirka. Molemmissa tapauksissa se hengästyy yhtä paljon. Joonas vitun Nordman oikeesti. Ensimmäisen kerran mä kuulin Joonaksesta tänään. Oikein. Joonas Nordman näyttää just siltä, kun J.P. Kangas näytti just ennen, kuin pappi kosketti siihen ensimmäistä kertaa. Joonas Nordman, kerro mulle yksi juttu. Miltä tuntuu olla yliarvostettu? Tämä ei ollut kysymys. Eikö tämä ei ollut vitsi, tämä oli kysymys. Juman kautta oikeasti, mitä sakkia. Hienoa oikeasti, että olette tullut tänne. Oikeasti me ollaan tää Janne Katajan varten. Janne, oikeasti vielä kerran haluaisin kiittää sua sillä välin, kun mä vaihdan tätä sivua. J.P. Kangas oikeasti, J.P. Kangas. Jätkä oikeasti näyttää siitä, että Hynyn olisi jollain tavalla niin kuin ahdistellut Mikko Mallikasta. J.P., sä oot ainoa suomalainen koomikko, jolla on ura takana. Juman kautta. Ja Anitta Ahonen. Mun ehkä oikeasti kaikkien aikojen niin kuin suosituin koomikko. Annetaanpas Anitalle vielä kunnon aplodit, hyvät naiset herrat. Anitta Ahonen. Anitta, sulla oli oikeasti hyvä juttu. Sulla oli oikeasti hyvä juttu. Sä olit hyvän näköinen, sä olit hauska, sä olit hetero. Susta olisi voinut oikeasti tulla seuraava Krissa tai Heli Sutela. Mut sit sä päätit syödä niitten urat. Siis oikeesti Anitan pillu on niin hiivainen, että jos sillä laittaisi sokeria, saisi tehty itselleen kiljuun. Siis Anitan pillu on niin vanha, että luolapiirustusten mammutit ovatkin Anitan perse. Oikeesti Anitan pillu on niin vanha ja homeinen, että Janne Kate haluaa muuttaa sinne. Mut Janne Kataja varten me ollaan täällä oikeesti. Janne Kataja, hienoa, että sä, niin kun sä oot suostunut tähän. Annetaanpas Jannelle vielä kunnon aplodit, hyvät naiset ja herrat. Oikeesti Janne, ei millään pahalla, mut kun katsoo sun ohjelmiin, niissä on käynyt samat mimmit kuin mitä Esko on saanut pakit. Janne, just aikatempu oli se, että kun se yritti niin kun sahata vaimoansa kahti, mutta se ei kyllä onnistunut kovin hyvin, mut kyllä se sai perheen hajalle. Oikeasti Janne Kataja, sanotaan, että suomalaisen miehen huono vaatemaku on yksilöllinen valinta. Mutta sun kohdalla se taitaa olla kyllä lääketieteellinen diagnoosi. Siis Janne tämänpäiväinen asu on niin kirkas, että sun kävelit tuon torin läpi, niin 2 LSD-nistiä päätti lopettaa saman tien. Ne oli silleen, mitä vittua? Siis Janne Kataja, mitä vittua oikeasti sua vai? Oikeasti jos sinä Esko Eerikäinen olisitte yhtä pitkiä, niin se näyttää siltä, että just niin kuin tossa olisi niin kuin Esko Eerikäinen ennen ja Janne Kataja jälkeen. Eiku anteeksi, toista päin. Janne Kataja ennen. Vittu ihan sama, te olette saman näköisiä vittu. Tää oli se pointti oikeasti. Mut vain ja ainoastaan toinen näyttää siltä, että se on käynyt Jutan superdietin läpi vittu. Kiitoksia erittäin paljon. Mun nimi on Ali Jahankiri. Kiitos. Tämä mies oli Ali Jahankiri.